Moikka moi ja tervetuloa kanavalle ja tervetuloa kanavalle myöskin Petteri Kallonen. No tervepä taas, mistäs tällä kertaa puhutaan? Nyt puhutaan niin kummallisesta asiasta kuin intersektionaalisesta feminismistä. Eikö se ole kauhea sana? Sanoppa toi 5 kertaa nopeasti, niin saat kiinni. En sano sitä ensimmäistäkään kertaa nopeasti, mutta on se ihan hirveä sana. Ja taustallahan näkyy kuva siitä, että mistä ohjelmasta ja mikä juttu on niin kuin kaikkiaan. Eli Esko Valtaoja käytti Maria Sannikka ohjelmassa, joka Maria Sannikka näkyy tässä mun vieressä niin sanotusti, niin hänen ohjelmassaan käytti N-sanaa, eli hän vaan sanoi sen N-sanan, että kun se irrotetaan tietystä yhteyksistä, niin sen jälkeen siitä tulee jotenkin niin kuin paha juttu, ja siitä nousi kohu. Esimerkiksi tämä pahamainen N-sana, niin se on aivan eri juttu, jos sitä käyttää sitten tuolla joku kansanedustaja, joka puhuu, anteeksi, vaan hyppivistä neikeriukoista, koska tuota kansanedustajia saa aina siteerata, kun jos sitten Peppi Pitkätossulla onkin sitten neikerikuningas isä. Täytyisi katsoa sitä, mitä tarkoitetaan sanoilla, eikä pelkästään sitä sanaa itse. Koska tämä niin sanottu ruskea ihoinen ihminen, Renat Ebrahim, joka kutsuu itsensä ruskeaksi ihmiseksi, niin aloitti kauhean shown ja mekkalan sieltä, että nyt hän ei voi tässä tilassa olla. Ja tiedätkö, mitä se on tehnyt sitten? Tai sä oot varmaan kuullut, että mitä se itse on tehnyt. Joo, jotain on kuullut, mutta voit tietysti avata vielä. Joo, siis hän on DJ, eli on juontanut joitakin juttuja, ja siellä hän soittaa kappaletta, jossa N-sana esiintyy suurin piirtein 5 sekunnin tai 10 sekunnin välein useita kertaa. Minä sanoisin näin, että nyt menisi Ebrahim ja häpeäisi tätä sanomistaan tuossa. Ja Esko Valtaoja oli mun mielestä täysin oikeassa. Mä voin pistää tuohon pieniä linkkejä siitä mitä siellä puhuttiin. Mutta joka tapauksessa minä ainakin tuohduin siitä, mitä tämä. Ja nyt viimeistään tässä vaiheessa tämä sana, tämä ihmeellinen feminismi, on minun mielestäni pohjalukemissa täysin. Että Marja, sinä ja minä, vaikka me ollaan molemmat naisia, ja meillä on varmasti paljon samoja kokemuksia siitä, että millainen on olla nainen esimerkiksi yhteiskunnassa, niin silti se, että mä oon ruskea, niin mun vaan status ja mun tila ja mun mahdollisuudet ja ihmisoikeus ja arvo on vaan eri tasolla kuin sun. Sulla on erilaista. Tämä on ok, että me tavallaan asetetaan erilaisia odotuksia ihmisille sen perusteella, että mikä on heidän ihonvärinsä. Ei tietenkään. Joo. Onko sinusta esimerkiksi huono asia, tai onko teistä molemmista huono asia se, että vaaditaan jossain tilanteessa, että valkoiset ihmiset on hiljaa? Riippuu, mikä keskustelu on. Kyllä. Eli sun mielestä voi vaatia, että valkoiset kyllä on hiljaa? Kyllä, jos se tila ja se keskustelu vaatii sitä, että meidän pitää kuulla sen ihmisryhmän ääni, johon vaikka se keskustelu ja se aihe koskettaa. Totta. Niin, mä en ole kauheasti, mä oon tietysti väkisinkin, kun avaa Ilta-Sanomilta lehtiin, niin kuulee tästä asiasta ja näkee vähän se jotain. Niin paljon en ole siihen tutustunut tähän asiaan, mutta se, että kyllä tässä niin kuin kuulostaa siltä, että tämä kyseinen nainen vähän niin kuin ampuu omaan nilkkansa. Tässä on ihan samanlaiset asiat kuin tuossa Afrikan tähti kohussa. Niin. Täällä on aivan vastaavista jutuista kysymys ja kaikesta pitää, täällä on mitä kansselkuvaa, kulttuuria ja woke-juttua ja kaikkea semmoista. Tämä on aivan käsittämättömän, pöyristyttävän hölmöä touhua. Niin tämä on tätä. Tämmöiset asiat nousee esille nyt, niin luulen, että niin, tietynlaiset niin kuin, jossain jenkeissä 60-70-luvullahan niin kuin tämmöinen niin kuin N-sanan käyttäminen, oli se sitten valkoinen tai tummainen, niin se oli täysin niin kuin arkipäivä, mutta silloinhan jenkit oli kaikki muukin aika arkipäivä, ja mä en sano, että se on oikea, en mä sitä sano, koska ei tietystikään mä halua käyttää sitä sanaa, mutta se, että niin kuin,
niin kuin nyt se tulee taas niin kuin esille tällaista reittiä, missä ei ole periaatteessa mitään järkeä, niin tämä on taas semmoinen pieni soppa, missä on hemmetin iso kattila ja vielä isompi se kauha. Kyllä, kyllä. Sitä mä ihmettelen, että mikään valtamedia ei ole puuttunut asiaan, siinä mielessä puuttunut asiaan, että selittää sen, että minkä takia tämmöisen naisen annetaan päsmäröidä. Ja sitten vielä Maria Sannikka niin ja Yleisradio, niin taas kerran niin että voi kauhia, että miten tämä tämmöinen pääsikään tapahtumaan, että onhan tämä ihan hirveetä. No niin, minunkin mielestä on hirveetä, että tämmöinen nainen pääsee vaikuttamaan näihin asioihin. Ensinnäkin ihan super järkyttävää, että mä oon tällaisessa tilassa, missä valkoinen ihminen niin kuin ruskean ihmisen vieressä kaksi kertaa käyttää tuota N-sanaa niin kuin ihan tahalleen. Niin tämä on musta ensinnäkin todella epämukava, todella epäsensitiivinen, turvaton tila tällä hetkellä. Niin. Ja tämä on taas tämmöinen ainakin, että mä henkilökohtaisesti en ole kuullut niin kuin ennen yhtään mitään. En minäkään, nyt, en minäkään. Tästä sitten varmaan hän saa suosionsa tästä nytten. Ja joo, se voi olla, että näin tulee käymään. Mutta joka tapauksessa tällainen lyhkäisesti tässä näin, että kaikenlaista tapahtuu. Eli nyt se yksi sana on, mä pistän tähän niitä sanoja, moni ei edes tiedä, mitä nämä kaikki on. Se yksi sana on tämä woke-kulttuuri. Kävin itse täyttämässä Ilta-Sanomien vai Iltalehden semmoisen kysymyssarjan ja sain siitä 8/8 pistettä, vaikken kaikkia niistä edes tiennytkään. Mutta jollakin tavalla arvasin ne loput siinä ja voin panna senkin linkin tähän alle tuonne videon alle. Joo, all right. Jees, kiitoksia kaikille tähän mennessä tähän asti katsoneille ja palataan taas joihinkin sokeraviin aiheisiin jossain tulevissa videoissa. Kiitoksia kaikille ja pistäkää peukkua ja kommentoikaa alle. Tuo näin. Kiitos, moi. Morjens.